Mä kannin jo outlavi taas. Liivi. Oikee kävi huonossa. Vasen kävi. Läppi. Play meihin. Vaihtuu alta pois. Oikee heihin matkaa taas vaan. Väppi. Ei nyt. Hei, himmatkaa. Mä orpi mukaan. Lähdi se orpi. Oh,
voida vielä nostaa. Rappi. Joudut brussin kussi. Se just käytetään. Tähän oli puhetta aikaisemmin. Taa silloin sellaisen. Ja purpleilta lähe. Ovi ottaa itekseen. Kenellä on coins overi? Mulla, mä otan. Aat iteksis. Joo. Eikö seuraavat nännille noista liquid goldeista? Joo. Omia kuulareita. Coin soveri. Soukataanko? Ei siis. Ei oo, sun ei oo linkkiä. Mä saan. Okei, okay. Ota iteksiä. Rokaa laajenee. Seuraavat viiään neljällä. Lustia preepatut. Arena iteksiä. Posko. Seuraavat viiään kuule. Helvetti, kun koko ajan joutuu juokseen. Tehdään mekaniikat. Aieno. Vähän jotain CD-tä. Vielä pois jäi. Juroja noxias liquid gold. Kani liquid gold. Hyvä! Helppo! Vittu, jäs! Eke. Hakka kossi pöytää. Jäs! Hakka pöytää. Eikö se nyt tällä vedolla vittu mennä? Niin. Kui?